mitä vittu se? Oli siellä ventilläkin. Tää ei ole. Yard. No. Okei, ramp. Tulee heveni. Eikö tullu? No ei just tullu. Siinä rampilla lähellä yksi. Oi juu, sori. Tiputu. Siistiä. Ramp. Oh no. Tuuks mä infoon tää? Ammunus. Tapas. Mä purusti päälle. Mä oon aina. Mitä? Hei, vittu kom. That was fight of two men. Two gladiators. Fight of the titans. You wanna push outside? Yeah, we got. Let's go, throw nade. Let's go! Grenade out, grenade out! Mikä vaan? Nää on kaks vielä. Yks vielä. Pulpe. Yks vielä! Last ult. Pulst. Behind silo. Boost. Ei se kuuntele sua. Siis on. Miksi se voinut boostata heti? Solo. Siis jos olisi boostannut mut heti, niin olisi ollut valmiina angle siihen vittu. Joo. Ei se nyt siitä ollut. Eiks toi huitasu kuulu? Kuuluu. Se näyttää hienolta. Yks on. Ne vihu on mennyt alas. Pommin. Niin. Check left. Elää juokse. Oi vittu. Koht tulee jostain. Ei tää voitti tää rundi. Kopi. Maybe. I think. Yeah, it's bit. Hey yo. It's a. save the Gallium. My bad, bro. Yeah. Mä mietin, että ehkä toi. Yeah, I think. Rytiko. Terrorists win. My bad. Aron, good. Nice try. Rytiko. Se tuli päätökseen, okei. Okay. You play ramp or? Yeah. Yellow. Yeah. Okay. Ei, ihan hyvä tässä. I can play outside. Heittäkää mulle naatti. Go. Ai jaa. Kebab. Pavu, ihan. Ei ku valot. Onks se ovella vai mit? Ovella. No tuli vaan. Mä oon jo siilon päällä. Siilon päällä. Siilon päällä vikolla. Last on silo, outside. Main. In main. Top main, sorry. Mä näin sen varjon jo vittu, mä olin ihan varma, että se on tänne.
Eihän se ollut niin. Ty. Sillä auto haulikolla. Kokeil. Nää 8-volttiset kaljat, vaikkei niitä montaa jois, niin kyllä helvetti ne nousee päähän. Aha. Se on aina kun autoremonttiin joutuu tekemään, niin sit joutuu illalla ainottamaan. On rankkaa. Outside on side. No silloin päällä hyppii. Ai ai, punaisella kaksi. Outside. Se jäi se yhden. Ai jaa, sorry man. Vittu ovelle. Al. Door. Saatana. Coming here. Omaa tulee. I need AVP outside. Can you buy me yellow AVP? Sä vaadi paljon. Emi vaan sieltä on toisen valoon mulle. Voi. Thank you. Tarviks sä jotain? Mihin sä, missä sä pelataan alle, et sä et tarvi? Mäkin oon. Mä sinänsä nyt tarvitsen. Jaha. Tämä tälykö? Ensimmäisenä on tälykö. Miks on sama loota jota? Savuutti pihaan. No mä valoon pihaan. Valoon pihaan. Koitti kertaa sua selkään, mutta se on. Nice. Ei vittu pihaan. Joo. Pihalle joo. Kaksi vissiin pihaan. Both outside. Both outside. Secret. What? Aha. Save the AVP paras. Last outside. Kovin secret. Vittuks mä haastan sitä. Se mut vettiin sen. Mä näin. Autotalli seinällä piskoutin. Mä näin kun se tuli. Se niinku hyppäs vielä. Ja ampui sua niinku takas. Oi näky. Outside. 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 Näkiks se sua? Andre Hell. Näki varmaan mut. Hold here. Ai vittu. Nice. Vittu. Se tuli sulle bossi. Bossi. Joo. Se oli ollu huijari tää ei. Kykeneks sä heittää mulle M4 vai? Nää on ihan perka auki nää äijät hei. Heitä dessu mulle vielä jos pystyt. Thanks. Thank you. Vittu tää yks ei saa mennä näitä. Ihan oli jotain. Outside. Tarviiko valoa? Mä valotan pian. Voi olla jo mulla. Mennään secrettiin pääsee, kun ne on savut. Yks meni secrettiin pommin kanssa. Toinen jäi. Yks on heikko secretit pommin kanssa. Secret with bomb. One. Weak. Silo. Fucking silo. That's secret. Ei kun toi heikko hei. Toi oli se. Onks se siellä? On se siellä. On se siellä. Joo, siis on vasen lähellä. Ampuks sun sukki samaa? Ei, ei. Joo, kun sä tulit siihen mun eteen just, eli levit. Ei se mitään, ei se mitään. Mä tajunnut, että mä ammuin siihen yhteenkin tyyppiin samaan. Mitäs? Ei kellä olis droppi.
Ei varmaan. Yellow can I go ramp this? Mä voin heittää. Joo. Thanks. Kiitos. Where did you go normally? Outside, outside. I help you, man. Pihalla jotain, outside. Silo, Silo, Silo. Stay ramp portal, stay ramp, stay ramp. Stay ramp portal, please. Stay ramp. Mainin päällä. Top main. Nice. Close, close. Hello? Yeah. Last main, top main. Nice. Mä vaan tahtasin äijää. Otit päähän. Se on sinkku laitettava päähän, muuten ei kuole. Muuten hävii vihu. Sit jos tulee sinkku päähän, niin sit ei voi mitään. Eihän me tulla. Go outside. Come on, come on, jump, jump. Täältä joskus. En ole ottanut, katsotaan ettei pihaa voi. Mä käyn mä siellä. Mä käyn sai. Rap sopii. Pommis. Ei hätää. Asa. Ei hätää. Hyvä, hyvä. Vittu, että yhtään tuli helppo rote, kun ei ne osannut odottaa yhtään. Ei. Ei saa. Koitin roteessa, mutta ei iskereinyt, kun tapahtui. Niin. Ne oli ihan hunttaamassa saa ja pääpaa ihan ampuu kylkeen vaan. Ai. Vittu, kun mä asunut sitä, mä ammun sen ekan paskaksi, niin mä asunut nouskopeena. Nouskopeet on kyllä, tai en mäkään osunut niin pitkään aikaa, mutta ei sitä tuu pelattua bossiakaan ihan liikaa. Ei sitä tuu pelattua kynäriäkään ihan liikaa. Enää. Niin. Te ootte pelannut lolii vai? Lolii. Mä katsoin, että joku ammatti. Mikä juttu se oli? Se mulla tuli live-ilmoitus. Ammattipeli. Mikä juttu? Ajattelin, nyt on joku tilaisuus tullut. One outside still. One hot. Pihalla, joo. Mä kuolen tähän ihan just. Joo, mä arvasin. Sulla on vitu pappakiikari. Mainin päällä oli yksi. En nähnyt ketään muut kuin meinin päällä yhden. Ovi aukesi jossain, mutta oliko se ihan alalla? Varmaan voi olla. Alhaalla. Meni venttiin. Mihin se tiputti se pommi? Tällä niin alas. Tuplit. Ei tarvitse. Ei oo. Rampille. Ai. Pallo. Mitä vittuu se? Oli siellä ventilläkin. Ai vittu se kree. Olispa jäänyt siitä ovelta se tussu. Siis tuliks tois aalta toi? Aie mua selkää vai mitä? Tuli, tuli. Venttiinhän se tippu selkää. No mä menen ulos takas. Yellow go ramp if you want. Tehosta. Tota, voidaan. Mä voin heittää sun. No, kiitos. Jopa EVP. Mä tuun heittää nää naat kyllä alas. Tulee ulkosapuuttaa. Joo. Rampille. Ihan, nice. Mä oon maidot. Tää vittu. Joo, mä näen jotenkin. Miten mä se... Mihin mä päätin painaa? On the silo vaan. Siilon päällä oli. No. Punaisellakin jo ehkä, en mä varmaan. Punaisella voi olla. Maybe red. Tiire. Mä varmaan mainin päälle sit.
bossi karaavissa sit. No vi... Se oli siilon päällä tää viimeinen äijä. Hivas on tässä ailoa, but not anymore. Ihan bomb. Missä, onks sä mennyt rampil läpi oranssi? Joku. Aalto, kuti. Au, vittu mä osuin tuohon aijaan nousukopeen vittu siilon päälle. Mitä? Ei. Joku pellin läpi vai? Ei, kun mä varmaan legannu sitä. Joo, 84. Melkein nousukopeen tappu, mutta aika pitkältä matkalta. No joo. Ja elikkä se on niin randomia, että... siilon päällä. Se on niin randomia, että loppupeleissä niin kaukaa, että harmi, ettei joutunut korisolta. Näitä punaisen mokeen joutuu ihan... Pihali jotain. Olon. Scoutti yrittää sua ampua, hyvä. Noin. Siilon päältäkin jää. Mä valotan sun päälle. Rankis. Mist toi kuole? Oven. Tuolla mainin takaa me. Yks vai taas lähti puuttimaan yks. Ei vaan se keskerun. Se on jossain oven takana tyyliin. Onks se radio? Tuu vaan takas kattoo. Mä menen tohon mainiin. No vittu ku. No joo. Mä ihan piha. Piha leen. Punaa se takas. Mä en mani osuus. Joo, Rambi sparring is out. Jaa, Pepu pitää äsken. Näkö on mietimys. Onko tykkä? Mä ei oo paljon vielä päässyt ampuun tänne. Mä kävis hakee ukirillit. Pappa kiikari. Siinä on kyllä niin hidas fire reitti, ettei jotenkin kiinnosta pelaa sille. Ei kiinni ollu Gregille nää. Heinosen Lauri voi tee... Teemäkin. Mm-hmm. Jumalauta. Meinasin lähteä torille, kun olis ollut aika lyhyt matka, mutta en oo viittinyt. Oli se vähän perseestä, että se auto hajosi sillä lailla, ettei päässyt ajaa loppuun vasta sitä kyllä silti. Kaikki, joku ketkä ei tiedä enää paremmin, niin ajattelee, että se vaan halus lopea keskeyttä siihen. Niin, jep. Tai ei auto taas levitä sitä aika pahastikin. Se, no, se levisi siitä, niin. Se, mä en edes oo kattonut sen jälkeen, että onko se päivittänyt siitä mitään tietoa, mutta... Levisi siihen niinku maaliviivaan se auto. Niin oli. Ihan älytön niinku. Ei vois käsikirjoittaa paremmin. Adamelt se pääsi vähän ilmaiseksi sijoituksille. Se pääsi kahdesta parista. Joo, niin se oli ihan, mä ajattelin, että toi Korpulinskil käy tolleen aina, mutta ei, se oli Adamelt se takin sai väliin. Niin, ja kaksi paria vielä. Joo, kaksi paria ja sit vielä pääs One More Times, pääs voittamaan ton puolalaisen siinä, ja on se kyllä hurja. Sen puolalaisen virheen takia. Mutta on se kyllä aika hurja. Let's move on. Ei siitä silti parempaa amerikkalaiskuskia kyllä on näkynyt, et silti oikein. Jaha, fight. Nice man. Are you Kenny ass? What the fuck? Something happened, Red.
aula. Mä aatlas. One hot. Mä pion ei sai. Kumpikin aal. Avaloota pevo. Lähti kaikkea kamaa. Hutin päällä. Tippui alas. Jaha, meini. Hai. Nice. Ja hyvä, että äijä hoitaa. Vittu, se tuli naattia ja kaikkea, niin mä pääsin sille. Evenistä vittu liikkuu. Joo, mä katsoinkin sinne sateelin vittu. Kamaa. Silleen just, että meinkö kurkkaa, sit just silleen, että sä teet valoa. Sit mä niinku menen vähän piiloon, sit tulee naattia. Let's go outside, guys. I will pass more. Mulla olisi tähän hyviä taktiikoita, me ollaan randomehti kanssa, niin mä en sano. Let's go, wait for grandma. Let's go. Wait for the smoke, wait for the smoke. I will flash now, and there you go. Throwing flashbang. Ei, pupi. Siellä on punaisen takana. Joo. Siellä on usein. Pitää nyt osaa ottaa sit 3 vastaan 2. Meinis oli just. Ollaan hellin päällä, niinku siellä ylä. Sitten mulla on pommi. Wait. Selkä. Just a hit. Don't peek. Meini on helli. Viimeks ollu siellä hellin päällä, mutta en tiedä. Go. Ei saa bomb, he's ramp. Tekee vaan plänttää vaan. Ai. Paha plänttää. Mä oon pakko kun pelkään tätä ove. Ois päässyt tonne alle, niin ois ollut hyvä. Siis low. Piha. Ensi. My bad. Jakob. Hyvä työt. Kufiks se mun savu? One and speed. En mä ainakaan huomannut mitä se oli. Maybe try bomb plant vent. Kuolet varmaan, mut... No, ei varmaan kostosta. Everybody else go ramp, maybe. Go hito. Mulla on savu siihen oveen. Se olis pitänyt peku sun yrittää oveen. Ai jos pitänyt. Okei, sorry. Mä menen vaan planiin suoraan. Joo, hyvä. Mä tuun rampiin. Rampi jää. Hyvä. Jali over. Rampi. Lähellä. Kaksi. Tuu rampi. Control. Ei vittu. Onko tää toimii toi? Juu. Jos ei oo kärkyllä heittää mollyy ja... Se vaan pitäis heittää se pitäis vaan räjäyttää se ovi aina naatilla, et sä ehtis savuuttaa se crossinsi. Mä rikon nyt oven, niin heittäkää naatit kaks meiniä, kun, jos tuutte aulaa. Jos menette pihalle, niin... Oot pevulla se... naatit. No. Heittäkää suoraan meiniä, vaan sit tulee kuitenkin läväksi. Vittu Kriegi. Rampu on weak. Mitä vittu? Mä valotan osas. Piho 2. Punaisen vielä. Jäädy. Mä sain. Joo. Pihan tiiro. Tää kyllä puukottaa joka paikkaa. Tää ei.
2 vai 4. Mitä vittu? Onko se siilon päällä? Missä on? Ei vittua. You wanna go make tea? Make tent somewhere? Let's go outside. Drop me one smoke. I try another smoke. I will show the place. Heitä Samulle, Demi Samu. Voi mä heitä tarvii Samulle. Heitä tohon. Tulee naatista, bro. Okei. Okay. One close. Punaisella, jäi potti. Ei saa sitä. Pommia. Ne tietää sitä. Joo, ne saa pommia info. Tämä jos viet, niin... Tepoilit. Pullakahvit. Tuli kyllä hakee tosta. Mä kuulin sen tossa. Niillä on pommi, niin ne vähän epäin. Ampuu läpi siitä seinästä. Onko mm. Pommi alla. No mä mietin, että ois päässyt päälle. Pommi on sinne vasen. 25 sekkaa. Kato, kun jos kerkis. Missä se pommi on? Takan vasen, siinä. Varo, ettei juosta. On varmaan vasta. Tää saa pommikin. Ei vittu, ois pitänyt mennä vähän syvemmälle vielä. Niin. Eikä, jos olis ollu aikaa tosiaan ampuu se äijä, mut kun ei oikein viittynyt ottaa semmoista riskiä. Ei oo semmoista vittu konfidenssiä tää hommaa. Eiks me? What the fuck? Ja kahto, että simple on ihan selvästi Suomen simple, heitti bossin meikäli. I have to go on the side. Meini, eikä mä kärin sen ku M. Fuck main, meini joku paikan karake. What secret? Meinen garage. Jäi. Vaan sinisellä, CT-boksi. Vai jäikö se? Ai jää. Nyt jää. Jäi. 4v2, all together. Niin mennään. Okay, what secret tai mihin vaan? Let's go. I will flash now. So. Let's get rush it. Just rage. You got this. Voi olla jossain hyllylläkin. Nähnyt, mutta ammattaa. Ventti. Vent. Vent. Last vent. Maybe. I don't know. Ei ole. Mä katon secretti. Mulla on ventti. Rampile. Rampi. Run forest.
Boksin taavaan. Tää menee kuolee tää vittu molle, niin kai tää tiedä mappia. Ei näytä ihan mappia näin. First time nook, yes, no? Yes. Unlucky. Paraki levittää ja maini levittää ja... Tulla pitkä ei olis tarjolla kun osuisi. Repulsin maybe outside vai shot. Jäi maini. Mä saan mun mielestä. Outside behind the... Yes, mä valotan. Aas. Come in, maybe. Hitler. Shot trap. Pommi on jossain helvetin. Yellow. Shot trap. Mihin toi savu meni alas? Voi vittu. Radio. Radio soi yks mä. Joo, varokaa ovist. Kunne saatana se. Main. Radio! Odotin noin kauan. Mikä tulee alas? Ei se tuu tosta, vittu, mä ajattelin se... Antee. Ei vittu, kun mä tiesin, että se on siellä ja mä käräätin. Oho. On luko. Mä ajattelin, että se menee utista saitille. Otin sen mainityypin. Kun siis oma oli silleen vittu, että se voi mainissa tappaa sen, niin... Vittu. Kun en mä pysty... Tää niinku... Kyllä tästä ei, se oli ihan laki, ei siinä oikein. Kun mä koitin kattoo niinku mainia sitä ovea, ettei tuu niinku sitten niistä tai semmoinen. Can you boost me outside, please? Where? Here, behind the box. Watch out for the nade. Oh, fuck this. Putti. Mitä? Putis. Ei sait. Ovella yks. Joo. Juoksee al... Juoksee rallii tuolla. US me. Tää haisee niin vitusta. Mitä helvettiä? Ei kun mä aiemmin ampuilin. Toi noitte potkut. No! Al. Ei, miten? Missä kohta se oli? Tulee hakea aseet. Okei. Okay. Joo joo. Siis... Niin. Sillä on vatsmanni tuolla Tommysillä. Tää vittää nyt oikeesti. Tommysillä on vatsmanni ainakin rekordi, mut siinä on, se on vuosia vanha. Ai tolleen, joka mutkin tappaa. Ei toi noitte bottomi silloin, jos sit toi... Mä katson tota, niin tolla on ihan eri nimi tiimis ku... Oma osti, mutta... Go Eagle. Minkä meni? Joo joo. Go outside, wait for my smoke. Have the flash. Wait. Flashing now. Kyllähän oli yksi. Ai. Minä alan, en mä meen. Yks ennu alta. Yks heaven. One heaven. Go fast. Oh. Planning one. Purple, give me gun. I'm full HP. Ramp one. Maybe both. One at least. Niin, mitä vittua? Big first purple, big first. Ja savu, tän täydellisesti tänne. Just go, run.
toinen ylällä ja toinen alla. Siis vähän kyllä haiskatti toi. Niin mitä helvettiä? Eiku toi on vaan semmonen yleinen paikka ja... Niin tulee silleen suoraan kattoo sit siihen juosta. Kai se katti kontrolliin ja ampuu mua vaan prefiroisiin. Mä annan vähän henkistä, niin jos se laittaa spinbotiin kohta päin. Ja sitten toi, että niinku savuutti vielä se tuplaovet silleen niinku... kanssa siihen täydellisesti. Atsua. Go for it. I can pull for you here. Main is on the wall. Nice shot, man. Good job. Rokasta ove. Main. Diri, olis pitänyt arvoa, ettei tuota saa piikat. Kattoo sieltä overeja. Main. Okei. Ei sitä saa kurkat. Silloin ei tarvii painaa mouse ykköstä. Asaitti clear. Ei clear. Ei. Tää outside. Outside main. Ollu vika. Tai jossain. Raitti oves on reikä. Mä uskon, että se siellä. Mä uskon, että se on tossa. Onks sitä info? Pääskö rampilta vaan menee? Ei kerran, niin tulee kurkka. No! Ante. Mulla missi on vittu naatti siihen. Niin, ampuu samaan aikaan kun naatti lentää ja ei. No problem. Niinku... Let's go again, you go outside. En tiiä vittu. Toi oikeesti haisee ihan vituusti. Buy smoke and throw like after red. I will throw one smoke from here, but can you throw one smoke after red? Let's go outside. Pistooleilla aseet vastaa pihan. No, mehän voitettiin viime eikö? Aiko tälle? Main. Joo, garage boxista. Go. Hattu. Hyvä pommi on. Ventin vieressä ylällä olisi pyssy, mutta... Mennään kove. Spinalti. Ei, mitä vittua nyt? Moras. Vittu. Ei kill with knife. Siis mun kudit ei osunut sen takia, mutta ei osunut. Oli kyllä sää, ei jumalauta asa. Oli sinä! Mä luulin, että se oli tuon rannan. Sä otit vielä moraa kätteen ja sitten sä vajat takas pyssyyn. Siis mä painoin vahingossa kuuta vittu. Ei tosiaan kannata ottaa kuin pelkkä moraa. Asaa. Mä luulin vielä, että oli rannan. Ottakaa nyt klipiille. Go ramp. Let's push ramp. Joo, koska mä otin vielä moraan käteen, ja sit mä vaan ihan vittu vahingossa dessuun käteen. Niin, että on kaks moraa hyvällä tuurin. No niin. Huono tuurin leikö. Mistä nää tietää, että me tullaan täältä? Ai vittu toi! Siellä on pokin takaa, back pokin. Nice. Go. Tuo jossain on niin vitusti kuin jo täälläkin. Sinkku. Go. Menkää vaan alas, menkää pevuille vaan alas. Sitä ei vaan oo täällä vittu naaskeleen. Pommi ei sinne oo. Mä otan pommi. Kontrolli. Josta ovel. Missä kontrolli? Okei. Two. Molemmat tuplavi. It's planned for ram. Katso oikeeseen. Puski. Amazing.
Miksei ne katoo ikin mihinkään väärään paikkaan? Ei nää katoo vittu muualle kuin just sinne missä oot. Uhuh. Check this. Sell. Varmaan ihan pelkkää vainoharhaa, mut silti vittu. Oisko sama? Takuu vai miten? Buy me deagle, please. Deagle. No. Buy me deagle. Thanks. Can you boost me, porfa? I got you. Ota bommi nyt. Mennään on. Watch out, man. Heaven. On heaven. Wait. Check me. Saamme alas, jos vika... Bomb down B. Let's go down. Mä oon tullut. Bomb is planted down. Ei ole heaven. Varo romppi. Mä oon holdaan ventin. Ois tuli alle. Se on, tulee venteestä aika varma. Se on pakko olla venteestä. Kuulu. Missä se juoksi? Jos se juo, tamme. Varo, älä kuolla. Ikkuna. Nice. Eikä. GG's.